Ahaa, hyvää huomenta. Nyt ollaan Juuassa. Tää on tällainen pieni kylä Joensuun pohjoispuolella, noin 80 kilsaa. Ja mitä me täällä ollaan tekemässä, niin mun mummo asuu täällä ja iskä on täältä kotosi, mutta mä halusin vähän juhlistaa omia synttäreitä sekä valmistujaisia vähän myöhään näin. Mutta mua ei ole juhlistettu sitten millään tavalla viime ylioppilasjuhlista, jotka oli 6 vuotta sitten, ja tälläkin hetkellä nyt on ylioppilasviikonloppu. Ihmiset kävelee lakitukseen tuolla taustalla. Itse en sinne osallistu, lakin olen saanut, mutta halusin järjestää tosiaan sukulaisille pikkusen jotain tekemistä. Onneksi äiti otti vetoroolin, niin mun ei tarvinnut juuri itse osallistua siihen millään tavalla. Onneksi pääsi vähän vähemmällä, mutta eilen tuli istuttu autossa sellainen 500 kilometriä, tuli aika raffi päivä. Ja mulla on muutama asia tästä niin kuin syntymäpäivistä ja valmistumisesta ja elämästä yleensä, mistä haluaisin tässä kameran edessä nyt kertoa. Meillä ei ole suvussa hirveästi tapana juhlia mitään synttäreitä. Tämmöset jo ylioppilasjuhlat ja vähän isommat tapahtumat otetaan huomioon, mutta kaikki vähän niin kuin välttelee sitä vanhenemista. Kukapa tykkäisi niin kuin vanheta, mutta mä oon tullut tässä vähän toisiin aatoksiin viime vuosina. Täytin eilen 25 vuotta. Yes. Joidenkin mielestä voi olla korkea ikä, mutta palataan siihen kohta. Viimeksi mä oon juhlittu 6 vuotta sitten, kun sain ylioppilaslakin. Sen jälkeen en oo järjestänyt minkäänlaisia juhlia itselleni tai juhlinut syntymäpäiviä yhtään mitenkään. Mutta nyt mun mielestä on aika korkea aika. 25 vuotta. Se on kunnioitettava saavutus selvinnyt elämässä tähän asti. Ja tässä 6 vuoden aikana mä oon käytännössä valmistunut 4 kertaa. Ja ne on sellaisia asioita, että mitä olisi pitänyt jo juhlia silloin, kun se tapahtui, koska se on aina yksi askel niin kuin eteenpäin tässä elämässä. Mä oon käynyt liikunnanohjauksen peruskurssin, valmistunut urheiluhierojaksi, käytännössä valmistunut PT:ksi ja sitten valmistuin viime joulukuussa fysioterapeutiksi, mutta sitä ei ole nyt huomioitu tähän päivään mennessä yhtään mitenkään. Ylioppilaslakituspäivä. Ei liputeta mua varten. Ikävä kyllä. Tää oli mun mielestä sellainen täydellinen ajankohta juhlistaa jotain. Ja aion jatkossa juhlia syntymäpäiviä, valmistujaisia, että on sitten myöhemmin jotain mitä muistella. Ei tämän elämän pidä olla sellaista rauhallista, mitä ei niin kuin kannata sitten muistella yhtään millään tavalla. Et jos jotain saavutetaan, niin sit sitä pitää juhlia ja sit sitä voi muistella vanhana. Se on hieno juttu tässä elämässä mun mielestä. Ja sitä kautta on nyt pikkusen ajatusmaailma nyt muuttunut. Että tosiaan tätä elämäähän kannattaa juhlia. Tää loppuu jossain vaiheessa ja onneksi ei ole ihan vielä. Ikääntymisestä piti vielä puhua, eli 25 vuotta on mittarissa ja oikeastaan musta tuntuu, että mä en ole vanhentunut niin kuin päivääkään siitä 18-vuotiaasta muuten kuin henkisesti. Ja oikeastaan mä oon niin kuin parhaassa kunnossa, mitä mä oon ikinä ollut. Joten käytännössä voisi sanoa, että mä oon nuorempi kuin silloin 18-vuotiaana. Ja yksi nuorimmista serkuista sanoi aika hyvin osuvasti, niin kuin joka kerta tälleen, kun alkaa tästä eteenpäin vanhenemaan, että Aaro, sähän oot vanha. Silleen, no joo, ehkä jos verrataan sun ikään, niin kyllä. Mutta sitten, miten mä itse otan tämän vanhenemisen, niin mulle ikä on ihan puhtaasti pelkästään numeroita. Mä en oikein välitä siitä, että minkä ikäinen mä oon. Mä en
kanna huolta siitä, että 10 vuoden päästä pitäisi olla jotain lapsia tai jotain vastaavaa. Se on ihan sama niin kuin mulle ikänä se. Et nyt kun on esimerkiksi fyssarina tehnyt hommia, käynyt työharjoitteluissa ja muissa, niin on huomannut sen, että ikä on ihan puhtaasti vaan numeroita. Siellä voi tulla joku 80-vuotias todella todella hyväkuntoinen vanhus vastaanotolle, lankuttaa 5 minuuttia, tekee kaikki kyykyt puhtaasti, ei tarvii mitään apuvälineitä, ei ole ollut missään leikkauksessa tyyli ikinä, tai jos on, niin niistä on tultu vaan vahvempana takaisin. Et ikä on puhtaasti vaan numeroita, ja mun mielestä se oikea ikä sit voidaan määritellä sille, että minkälainen sun toimintakyky on, minkälainen sun henkinen kapasiteetti on, minkälainen sun fyysinen olomuoto on. Et voin ihan reellisesti sanoa, että oon nähnyt hyvin hyvin vanhoja 40-vuotiaita ja sitten hyvin hyvin nuoria 80-vuotiaita ja 90-vuotiaita. Et ikä on ihan puhtaasti vaan numeroita mulle ja toimintakyky ratkaisee kaikista eniten. Mut totta kai et voi vaikuttaa kaikkeen mitä elämässä tapahtuu, mutta joka tapauksessa pyrkimys on se, että joka vuosi vaan voitais paremmin niin kuin jokaisella elämän osa-alueella. Omalle iälleen ei maha yhtään mitään. Sä joka tapauksessa vanhenet iällisesti. Sitä ei voi estää, joten turha siitä on ottaa niin kuin minkäänlaista stressiä. Eletään elämää sen mukaan, mitä elämä kuljettaa. Otetaan jokaisesta päivästä kaikki irti eikä murehita sitä ikää. Siis se on ihan naurettavan tyhmä niin kuin stressin aihe, joku ikä, koska sä et vaan yksinkertaisesti voi sille mitään. Millä sä voit sitten jotain, niin on sun henkinen hyvinvointi, sun fyysinen toimintakyky ja sun asenne elämää kohtaan. Et siihen mä panostan ja musta tuntuu niin kuin ihan rehellisesti, että mitä pidemmälle tässä nyt on kasvanut viimeiset, sanotaan 4 vuotta on ollut äärimmäisen opettavia, niin sitä paremmalta tämä elämä vaan yksinkertaisesti tuntuu. Et en todellakaan osannut arvostaa elämää 18-vuotiaana niin paljon kuin nyt. En ottanut elämästä niin paljon irti. Elämän kriteerit pitää vähän määritellä itselleen uudestaan sitten. Jossain vaiheessa elämä opettaa, otetaan elämästä kaikki irti, unohdetaan ne hemmetin numerot. Niillä ei ole mitään merkitystä. Keskitytään siihen kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Se on se asia, mikä oikeasti merkitsee. Mutta ehdottomasti ikääntymistä kannattaa juhlistaa, koska ei todellakaan kaikkialla maailmassa eletä edes tähän asti, eikä se elämä ole niin kuin tosiaankaan mitenkään helppoa kaikkialla. Et meillä on kaikki hyvin täällä Suomessa. Me ollaan kutsuttu aika suuri osa sukua juhlistamaan tätä päivää, kuka tulee milloinkin, kuka tulee mistäkin. Itse todennäköisesti tulin kaikista kauimpaa, mutta niin sitä kuuluukin vähän nähdä efforttia asian eteen. Ja musta on hienoa nähdä sukua. Meillä on tosi, tosi niin kuin hyvä suku kaikin puolin omasta mielestä. Itse on sellainen suvun suuri kuluttaja ollut tässä, asunut niin monessa paikassa ja ihmiset on auttanut ihan hirveesti. Siitä tosi iso kiitos. Ja sit mulla on yksi sellainen juttu tätä päivää varten mun bucket-listalla, minkä mä haluan toteuttaa. Olen jo kauan halunnut toteuttaa. Mä haluan pitää puheen ja se on nyt tää päivä, milloin mä sen aion tehdä. Saan taas yhden ding ding merkin bucket-listalle. Ai että. Mä en oo hirveesti sitä suunnitellut. Yhden työpäivän jälkeen menin ottaa hetkeksi aurinkoa ja kirjoitin 10 minuutissa muutamia ajatuksia ylös, mutta mitä extemporempi puhe, niin mun mielestä sitä parempi. Ei sitä tarvii niin paljon suunnitella. Itse tykkään vetää vähän päästä ja sitten lopputulos tulee olemaan mitä on. Sitä ei tiedä mitä keksii. Paljon mukavampi kehitellä asioita silleen pikkusen mielikuvituksella, kuin suunnitella viikkoja ja viikkoja, että mitä siinä puheessa uskaltaa sanoa. Mennään flow mukaan ja katsotaan muiden ilmeistä, että mitä sitä tuli sanottua. Toimiko vai eikö toiminut. Mutta mennään nyt järjestelemään vähän juhlia vielä.
Kello on 15 yli 9 aamulla. Ja joskus 12 pitäisi ensimmäisten vieraiden saapua. Seuraava päivä. Nyt on Joensuussa. Kaikin puolin onnistuneet juhlat. Kaikki ei ihan paikalle päässyt erinäisten sattumuksien takia, mutta ei voi kuin olla tyytyväinen noihin juhliin. Ruokaa riitti. Keli oli ihan täydellinen, varmaan kuin 26 astetta lämmintä. Paikalla oli semmonen about 25 ihmistä ainakin kävi. Sitten 5 erilaista koiraa siellä pyörii aloissa. Ne on kyllä huvittavia otuksia. Saa nähdä, milloinhan sitä oman koiran kehtaisi ottaa, jos ikinä. Mahtava nähdä aina sukulaisia pitkästä aikaa. Ei niitä ihan turhan usein tuu nähtyä, vaikka useamman kerran vuodessa kuitenkin onneksi. Joitain näkee vähän useammin, koska meitä on kuitenkin aika monta tällaista täysikäistä, jotka pitää yhteyttä jopa päivittäin, niin tulee kyllä oltu ainakin yhteydessä, vaikka nyt ei näkisikään. Ja ihan mahtavaa aina silleen bondata sitten, kun näkee. Teille hyvin tärkeä juttu oli se puheen pitäminen, vaikka se nyt ei mennyt sinänsä ihan putkeen, kun mä suunnittelin, että mä pitäisin vähän sellaisen preppitalkin elämästä ja opiskelusta yleensä tälle meidän suvun nuoremmalle sukupolvelle, mutta kaikki nuoriso tuli vähän myöhässä sinne juhlaan ja sitten nämä vanhemmat vaati sitten, että pidä se puhe nytten silloin 12 maissa heille. Niin se jäi pikkusen lyhyeksi, koska mä en ollut ihan suoranaisesti sitä niin kuin osoittanut aikuiselle sukupolvelle, vaikka siitä heitäkin tietysti mainittiin, mutta se olisi vähän enemmän sitten suuntautunut sinne nuoremmille ja opiskeluun ja elämän asenteeseen sun muuhun. Et se jäi pikkusen niin kuin vajaaksi siitä, mitä ajattelin sanovani, mutta suurimman osan kuitenkin sanoin. Ja vähän tuli sellaiset tunteet pintaa siinä puheen aikana, mutta ei se haittaa. Tehty mikä tehty, puhe pidetty. Tunteitaan saa näyttää. Ja Phuket listalle taas. Done-merkki. Kyllä se vaan Phuket-lista toimii. Tehkää ihmeessä semmonen ja menkää sen mukaan. Puhe pidetty, juhlat järjestetty.
syntymäpäiviä ja valmistujaisia vietetty kunnolla. Tästä on hyvä jatkaa. Katsotaan, mitä sitä seuraavaksi juhlittaisiin. Syntynyt elävältä. Tää nyt se Aaron kamera. Tuolla me lähdetään reissuun seuraavan kerran. En valintasi. Valitsen sinut, Kalmari. Sä Thomas. Now my evil plan is going to work. My evil plan from the 17th century. I kill this horse. Sulla ei oo enää lähdejä elossa. Then I kill this pigeon. Nyt tuli kyllä semmonen video, että huh.